niin, ja sitten vielä yksi levyarvostelu. Sellainen bändi kuin All For Metal. Ja levyn nimi on Legends. Ja sitten jos tällä sanotaan, niin 11 biisiä. Ja tämmöiset herrat kuin Tim Schmidt ja Antonia Gallana vaikuttavat kyseisessä bändissä. Ja tuota, bändillehän olisi varmaan tuota niin, vastakkaista samantyyppistä jyskyttävää. Löytyy, sanotaanko, että Sabatoni on hyvin paljon samantyyppistä. Protersson Metal ehdottomasti. Eli tämän tyyppistä metallimusiikkia, niin juuri niin kuin Manowarin tapaisten bändien jatkumusta tämä. Valmistaudu heavy metallin matkalle läpi aikojen. All For Metalin debyyttialbumilla Legends. Metalliharrastajat, eli Tim Schmidt ja Antoni Kallanen johtama albumi tuo. Klassisia heavy metal soundeja tässä on. Uudelle musiikin ystävälle upealla, kompaktilla ja tarttuvilla soinnella suoraviivaista metallia, kansainvälistä luokkaa todellakin All For Metallin jyskyttävässä rytmissä. Esimerkiksi Thor Rage, The Hammer, Volkkaikuja on hyvin paljon, urkuja, kaikkea mahdollista, mitä nyt puhutaan. Puhutaan tämmöisestä niin kuin mahtipontisuudesta, niin kuin Manowarilla on kaikenlaista heittää, niin tässä All For Metallissa niin ehdottoman hyvin hyvin kuuluvana. Ja tietysti nämä tyypit, esimerkiksi tämä Tim Tetzel Schmidt tunnetaan paremmin Assen Blood-yhtyön laulajana. Ja sitten tota, myös voimaurheilijana ja witness-vaikuttajana. Antoni Kallana on taas Hard Rock -yhtyeen Devi Vigiusin laulaja ja yhdistää voimansa molempia. Rakkaus klassista heavy metallia, niin klassista heavy metallia kohtaan. Ja tässä lövyllä niin kuin on sanottaisiko voimakas melodellinen heavy metallin, semmoisen vanhan liiton heavy metallin tyyli. Sen nyt voisi heti sanoa suoraan sen, että esimerkiksi biisit niin kuin Born in Valhalla, joka nyt ei anna sitten kellekään epäselvyyttä, tai sitten että Thor Rage Hammer yhdistettynä siihen tunnetaan tämmöisenä volkkaikuiset biisit, semmoinen rytmikäs semmoinen kuoro meininki, erittäin hyvät nämä tyyppien nämä laulut sopivat niinku stemmaan näissä biiseissä aivan uskomattoman hyvällä meiningillä. Lövyllä on tosiaan 11 biisiä, kesto on 38 minuuttia ja tuota, sanoisinko näin, että kyllä itsekin oli yllättynyt tästä, että miten tämä on näin laadukas. Ja sanotaan, että vanhan liiton heavy metalli hemmona, niin All For Metal jo aukasi sen, että mitä hittoa, että mitä tässä on tulossa. Onko tämä nyt taas jonkunlaista tämmöistä power metallin jylhäistä meininkiä, niin kuin esimerkiksi nämä Brothers of Metal Norjasta on esittänyt. Hyvin mahtipontossa semmoista, ja rummut ja kaikki semmoiset viikingit, ritaarit, kaikki mahdolliset spartalaiset, kaikki tämmöiset, jos otetaan semmoista soturimeininkiä. Vähän niin kuin Manowar tekeekin ja on tehnyt ja tekee edelleen. No sit lähdettiin tuossa toinen biisi, oli The Goddess of War, niin se oli jo semmoinen jyskyttävä niin kuin missä vaiheessa vaikka tiedätte, että tämmöinen pullistelu heavy metalli jollekin faneille tai siis ihmisille, niin se on niin kuin näitä pellejä. Esimerkiksi Manowariakin pidetään pellänä, mutta vaikka tässä on semmoinen pullistelu meininki, mutta tässä on niin kuin hyvällä fiiliksellä. Ja sitten niin kuin sanotuksetkin, niin kuin, no näitähän on niin kuin iän ikuisesti ollut Born in Valhalla, syntynyt Valhallassa, norjalaista mytologiaa leikaten tai ajatusta. Ja sitten tulee semmoinen helvetin kova vanhan liiton, siis kunnon heavy metal. Että ei semmoista uutta semmoista, niin kuin Battle Beast tai Beast in Black, että ei semmoista uuden tapasta, vaan semmoista vanhaa kunnon jyskytystä, niin kuin Born in Valhallassa, tai sitten tuo Raise Your Hammer, niin tota, on semmoinen hyvän fiiliksen antava levy. Ja tosi hyvä se, tämän solisti, tämä toinen, se on
toinen on semmoinen erittäin möreä ääninen ja toinen on sitten semmoinen vähän puhtaampi. Niin, ja sitten tämä musiikin ja musiikkivideot varsinkin, toi seuraava, toi Hear the Drum, niin se on kyllä, kannattaa niin kun suosittelen lämpimästi katsomaan, se on erittäin hyvä video. Sitten Run-biisi, erittäin hyvä kertsi, samalla tavalla Mahtipontista, Heavy Metal, Vanhan Liiton, erityisesti Vanhan Liiton, siis koko levyhän on sitä, mutta Brothers of Hope, toivo, erittäin loistava biisi, suorastaan niin kun, korvia hivelevää siinä suorastaan, sanon, että kuunnellut yhden kerran ja olen sille otettu, että koska tykkään tämmöisestä, tämän tyylisestä hevistä, niin tämä on hyvä. Sitten 8-biisi Mountain of Power, ei oikeastaan muutosta. Biisit on kyllä aika paljon, esimerkiksi Professor Hope ja Mountain of Power on aika paljon niin kuin samantyyppisiä, mutta sitten Fury of the Gods on sitten taas aivan eri kategoriaan tehty, sanoisinko, että paljonkin erilainen, mutta sitten kuitenkin The Day of Hammerfall, aivan hyvä biisi, soittajat onnistuu, laulaja onnistuu joka biisissä oikeastaan, ei ole semmoista oikeastaan, mutta höttöbiisiä ollen. No sitten tuo Legends Never Die, no joku voisi luulla, että tämä on joku tämmöinen pullistelu ja jonkunlaista metallin legendoja ajatellen oleva levy, mutta kyllä tämä niin kuin loppujen lopuksi niin sen verran laadukas kamaa on, että 4/5 on vähintään se, mitä minä tästä annan. Että itse pidän tästä paljon. Ja sitten tästä täytyy sanoa, että miksi annan näin hyvin, niin levyn pituus on rapiat alle 38 minuuttia, eli sen jaksaa kuunnella. Eli biisit ei ole niitä 12 minuutin. Jos tämä menisi yli tunnin tai silleen, niin se voisi olla vähän vaikeampi, mutta simppeli levy tehdään simppeleillä biisillä ja simppeleillä ajalla. Ja levyn kansi on erittäin, siis todella hieno. Mä niin kuin dikkaan tästä kannesta niin kuin ihan kympillä. Niin tuota, eipä tässä sitten niin muuta voisi sanoa kuin, että All for Metal, Legends, niin minulta se saa sen 4/5. Ja suosittelen, jos on semmosia ihmisiä tällä hetkellä, joita katson, niin semmosia, jotka tosiaan tykkää Vanhan Liiton, puhutaan nyt 80-90-luvun heavy metallista, vaikka tyyliin Manowar, niin ehdottomasti suosittelen kuuntelemaan tämän All for Metallin. Ja jos joskus pääsette livenä katsomaan, niin luulen, että se on mitä mainio. Mutta tässäpä se oli sitten All for Metal ja Legends ja 4/5. Jatkamme sitten taas levyarvostelua. Kiitos ja hei.